Terve, eli tässä on tämä mun Hyper-V-testiympäristö ja mentiin tähän koneeseen. Eli mä oon tämän kuvassa näkyvä ohjelmiston pääkehittäjä ja mä tietenkin omistan lähdekoodin kopiointioikeuden, kun mä oon tämän alun perin yhteen mieheen kehittänytkin. Tämän videon aihe on toi muistiskanneri. Otetaan vaikka tuohon, laitetaan noin. Sitten mennään tänne. Eli nyt on niinku Defenderi niinku testissä. Eli tässä kun mä oon nyt kirjaamassa tänne MySQL-palvelimeen, niin mä kirjoitan tämän ruudulla tai tässä kuvassa näkyvä salasana. Noin. Sitten eli tässä on tämmönen muistiskanneri, eli tällä näkyy nämä mahdolliset keyloggeriprosessit. Ja sitten tietenkin tuohon voi kirjoittaa sit oman salasanansa, niin näkee niin kuin kaikki prosessit, mistä se löytyy mahdollisesti selväkielisenä. Niin tosta vaan sitten ruksataan toi, sitten ruksataan tämä, ja sitten painetaan convert-nappia noin, niin sitten se muuttaa sen tämmöiseksi tämmöiseksi niin kuin tavukuvioksi. Ja sitten tosta vaan painetaan search-nappia noin, niin sitten ne tulokset tulee tänne debug-vieviin. Niin kuten näkyy, niin se salasana menee heti tonne LSAS-prosessiin. Ja kohta kun se skannailee tässä näin, niin kuten näkyy, niin se menee myöskin tänne Defenderin muistiin, se salasana. Ja sitten kun mennään tänne katsomaan, niin nyt ei näy täällä verkkoyhteyksissä sitä, että mä en tiedä, että lähettääkö se jopa ne salasanat tuonne Microsoftille. Mutta mun mielestä, että jos se näin tekisi, niin se on mun mielestä luvaton toiminta, jos se tekee näin. Mutta tätä ei saa mistään asetuksestakaan pois päältä meinaa. Eli mä voin niinku tarvittaessa, jos mä haluan, niin mä voin vaikka niin mä pystyn dumppaamaan myöskin nämä suojatut prosessit. Ja tässä on kaikkea tämmöistä hienoa niin kuin toiminnallisuutta. Katsotaan nyt tänne. Niin tosta kun me ruksataan se, niin se niin kuin näyttää menevän niin kuin monen muuhunkin prosessiin. Ja mä oon huomannut, että se menee aina myöskin tähän prosessiin, se menee aina. Jostain syystä. Eli ajatelkaa nyt sillä, että jos olisi kyse niin kuin haittaohjelmasta, niin täältä lähtee äkkiä niin kuin käyttäjätunnuksetkin sitten. Mutta tämän videon aihe oli tässä, että palataan asiaan. Morjes.